Hirsirakentaminen mielletään helposti järvenrantamökiksi tai sitten hyvin massiiviseksi hirsitaloksi jossain päin maaseutuun. Minkälaisia erilaisia hirsitaloja sitten Honka tarjoaa tällä kertaa tänne kaupunkiin? Honkarakennehan rakentaa terveellisiä, turvallisia ja ekologisia taloja. Ja erityisesti viime aikoina olemme kiinnittäneet huomiota siihen, että saamme kaupunkirakentamiseen soveltuvia mallistoja. Viime vuonna asuntomessuille teimme tervetalo-konseptin ja siihen liittyen laajan muuttovalmismalliston. Nyt sitten olemme jatkokehittäneet ja tehneet tänne Vantaan asuntomessuille savukvartsitalon, johon liittyy laaja savumallisto. Miten moderni design näkyy sitten täällä talossa? Savumallistossa käytetään paljon isoja ikkunapintoja, lattiasta kattoon olevia liukuovia ja liukuikkunoita. Detaljointi on hyvin modernia ja savumallistossa käytetään honkarakenteen aivan uutta keksintöä. Nollanurkkaa yhdistettynä meillä jo 10 vuotta käytössä olleeseen painumattomaan hirteen. No jos nyt minä en ymmärtäisi, niin minkälainen se nollanurkka sitten oikeastaan onkaan? Perinteisessä hirsin rakentamisessa nurkka on tämmöinen risti ja siinä on sitten ollut mahdollisuutta tehdä vähän lyhyempiä pätkiä tai sitten vähän pidempiä. Ja nyt nollanurkassa ne nurkat menevät tällain jiirimäisesti yhteen, eli ulkopuolelta se käytännössä näyttää vähän niin kuin leveällä paneelilla paneeloitu talo. Uutuutena siinä on myös se, että se on tasavarvinen, eli hirsikerrat ovat samalla tasolla. Ja se nimenomaan tuo sen modernin fiiliksen näihin. Kyllä, ehdottomasti. Mitenkä sitten tulevaisuus? Jatkuvatko samat arvot vielä? Kyllä, ehdottomasti. Meillä honkarakenteella tämä terveellisyys on meidän niin kuin ykkösasia. Ja myös tulevaisuudessa haluamme kehittää yhä uudenlaista modernia arkkitehtuuria uusille asukkaille